No niin, eli meillä on nyt kantalapun kavennukset tässä valmiina. 5 silmukkaa puikollansa. Niin nyt sitten lähdetään poimimaan noita silmukoita täältä reunalta. Tähän mä tarvinkin tämän puikon. Niin. Tuolta otetaan. Ootapa kun mä saan ton. Tuolta noin. Sitten tuosta lähdetään poimimaan nuo, että saadaan kudottua. Tässäkin on oma kikkansa. Elikkä näin. Käännetään työ. Tässä se, että jos mä lähden tästä niin kuin alta kutomaan, niin lähtisin tällainen normaalisti. Niin tänne tulee semmoiset isot reijät noista silmukoista, joten minä en kudokaan perinteisesti. Eli tästä tehdäänkin risti. Pyöräytän tällä tavalla näin. Niin. Siinä tulee se muuten tuohon villasukaan tuon kantalapuun molemmin puolin, jos nuo niin kuin kutoo normaalisti. Jos ei tee tätä ristiin, niin tosiaan siihen tulee semmoiset reijät, tuuletusaukot niin sanotusti. Tuolla on katsomaan, että otetaan vaikka tuosta yksi ylimääräinen silmukka vielä. Niin ei tule sitä aukkoa. Sitten vielä yksi. Ja tuolta noin. No. Noin. Eli siinä on yksi sivu jo valmiina. Sitten mä laitan ton puikon pois. Täällä on vielä tämä yksi puikko. Niin tällä otetaan sitten täältä nämä, poimitaan nuo sivusilmukat samanlaisesti puikolle. Eli tästä tämä puikko, minkä mä nyt tästä poimin silmukoille, niin kudotaan samalla tavoin, minkä tämänkin justiin. Eli sillä ristiin voi taas palata videolla vähän alkuun kohti. Eli nyt mulla on siis taas 4 puikolla nämä villasukat. Mä voin tästä jatkaa normaalisti nyt joko joustinneuleella tai pelkästään oikealla kutomalla nämä 2- ja 3-puikot. Ja täältä tulee taas sitten ristiin, miten mä näytin jo tässä ekalla puikolla. Siitä pääsee jalkateräosioon, niin sitten seuraava video, mikä mulla tulee, onkin kärkikavennus varpaiden kohdalla. Kiitän.